Seuraavat herrasmiehet päätyivät diskaukseen, tai toinen heistä viime tapahtumassa, ja tänään onkin revanssin paikka. Ensimmäisenä kehään saapuu 185 senttiä, 110 kiloa. Hän on Ukkosen Jumalan poika! Senttiä, 80 kiloa. Mies, joka veri on metallia, Stark kohtaa luovutan mikrofonin päätuomarille Teemulle. Hän... En annakaan. Annan siltä. Kerro meille säännöistä. Nämä kaksi ottelijaa ovat päättäneet. Tämä ottelussa mennään tällaisella herrasmies-säännöillä. Yksi soturi! Yksi soturi! Ottelun säännöt. Ottelun pure matchi. Ja ottelun säännöt on seuraavat. Eli kaikista rikkeistä, mistä tuomari antaa varoituksen, tässä ottelussa annetaan välitön hylkääminen. Eli ei lyödä nyrkillä, ei revitä hiuksista. Päästätte otteen irti köysissä välittömästi. Ja tottelette minun käskyjä kaiken aikaa. Milloin mä aloitan tosteen? Sano yksikin kerta! Ei mä ole kusetta! Mitä? Älä kusetta! Mitä? Älä kusetta! Siis. Älä kusetta! Mitä? Mitä?
Säännöt! Mitkä? Säännöt! Säännöt! Haluatteko te tällaiset jotkut silmäripsisäännöt? Mulle käy! Kaikki käy! Kuuntele mua, Alfa Hauki! Kuuntele, ota se haaste vastaan! Näytä, että sä osaat painia! Nyt ei ole nakkikioskilla! Mitä painii? Ei ole snäkäri! Kuinka käy? Joo, sä saat se sun matsis! Ihan sama mitkä se on! Minä voitan kuin! No niin, ottelu siis hyväksy! No niin, kolmine siitä! Ja snäki on sörkässä! Heimo! Heimo, ootte valmis? Harri, valmis! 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 Toi jäbä on metallia! Muovi, Heimo! Muovi, Heimo! Muovi, Heimo! Muovi, Heimo! Muovi, Heimo! Muovi, Heimo! Jatko! Heimo tuhassa muikko! Ei ole!
Ei mä luovutetko! Ei jälä! Luovuta joo! Ei jälä! Jälä! Kaksi! Luovutetko! Taistelee! Taistelee! Ei vielä! Ei vielä! Älä! Yeah.
molemmat siellä tehtiin. Sä näin sama kuin minä, molemmilla oli olkapää myös. Tuomarit ovat tulleet siihen päätökseen, että molemmilla ottelijalla olivat olkapäät matossa samaan aikaan, jotenka ottelu päättyi tasapeliin. Siihen tarvitaan, ei pelkästään puumista, mut tekoja ja ennen kaikkea tätä. Kuunnelkaan. Tänään meidän näytöillä voi sanoa, että ammattipainissa, Suomessa, Euroopassa on kaksi soturia. Laita musiikkia! Heimo haluaa tanssia!